No niin, pitäis vaiheessa ensin. Niin ykköspöydälle Otto Räsänen vastaan Timo Pääkkönen. Kakkospöytä Vihinen Teemu vastaan Eeli Asikainen. Kolmospöytä Heini Rinne Valkeelle, Kimmo Karvinen Mustille. Nelospöytä Juho Kuisma Mustille, Lauri Pedersin. Vitospöytä Tuomo Pasanen vastaan Eino Pölkki. Kutospöytä Tommi Vainikainen vastaan Mauno Kangas. Seiskapöytä Maxi Muller vastaan Timo Backman. Kasipöytä Sakari Mikkola Valkeille, Henrik Häkkinen Mustille. Ja sitten P-ryhmä, ykköspöytä, joka oli siis tuolla kulmassa, Lassi Kokkonen vastaa Kari Teräsalo, kakkospöytä, Aksel Wallin vastaan Dan Malmbergi, ja kolmospöytä, Hannu Sippola vastaan Matti Salminen, missä sieltä löytyy. Sitten nelospöytä Anton Impivaara vastaan Aulikki Risto ja nelospöytä oli täällä. Vitosella, eli tässä Valkeille Vihanen Velaka Kuudi ja Jouko Miikkulainen Mustille. Ja Jouko on tällä pöydällä sitten joka kerta. Kutospöydällä, eli tuossa Tiina Turunen Valkeille, Juha Särjelä Mustille. Seiskapöytä Daniel Barbashin vastaan Leevi Sillanpää. Kasipöytä Matias Hietalahti, Zhu Jinren. Ysipöytä Nancy Mas, Mustille Aleksandra Sofieva. Kymppipöytä Niko Mustonen Valkeille, August Puhtila Mustille. Pöytä 11 ja seinän vierellä niin Toimo Särelä vastaan Hector Alruus. Löytääkö kaikki paikkansa? Jep, semmoinen asia, nyt valitellaan toista kierrosta. Sekalla kierroksella syntyi pikkusen tämmöisiä rykelmiä pelaajia, jotka pikkusen ehkä oli tässä niinku ajoittain vähän tielläkin, niin ees. Ja sitten mä pyydän, että kun peli päättyy, niin siirtyy sitten tolle puolelle tai tuohon toiseen saliin, joka on ihan tyhjä, mä laitan sinne palo päälle. Mutta sillä lailla, siinä kohtaa, kun viimeinen peli on käynnissä, ettei täällä olisi pelaajia ympäriinsä kauheita kasaa, että yritetään pitää niistä turva-aineista huolta. Joo? Sä oot palkkaa. Aleksandra Pustu. Ei, varmaan muuta voitte käynnistää kello.